Tervetuloa lennolle. Morjes. Morjes, itse asiassa mä oon Aston. Terve. Hei, Väksyr Ake. Joo. Mä kuulin, että sulla on joku erikoisuus. Oikein, joku erikoisominaisuus. On. Joo, mä oon hyvinkin sokea. Ai sokea? Niinku... Juu, ja tunnevamman. Oikeesti sokea. Joo, tunnevamman. Mut eihän me tässä mitään lennolla mitään niin paljon silmäpareja tarvitakaan, että kyllä mä uskon, että me päästään ihan ilmaan. Paitsi, että me ollaan nyt aika isos koneessa tällaiselle, jo täältä Turusta koskaan lähdetty, että 737-800 Boeing. Mä oon kuullut, että täältä lähtee vaan tämmösiä potkurikoneita aika niin kuin normaalisti. Mut hei! Joo. Heitäks sä matkustajan läpät ja mä pistän nappuloita painellen täällä vähän, katotaas kaukosäde. Joo, no mä tulen, alan tästä. Joo, pistä vaan Hei rakkaat matkustajat, tervetuloa lennolle numero 12,5 Turusta Pietarsaare. Minä olen Raakeväks, yhteinen apupilottinne. Lentomatkamme aika riippuu tuulesta ja hyvästä tuulesta ja föön tuulista. Ja matka-aikamme on noin 200 minuuttiin. Ja hei, herren och damer, välkomna flygterna 123.5. Ska du få åbo till Jakobstad? Är också flygare tummare 200 minuter. Der röpösätön föreskör. Oikein hyvää matkaa kaikille. Viska passasseerare, bram bram. Hyvä. Katsotaas. Mä en oo koskaan lentänyt tämmöstä. Onks sä lentänyt koskaan tällaista? En. Mä en oo oikeastaan koskaan ollut lentokoneessa. Joo. Okei. Katsotaan. Mä lyön tästä vähän nappulat pintaan ja joo. Katsotaan lähteekö tää. Jännittää älyttömästi, että riittääkö Turun lentokentän pituus. Tän ei vissiin pitäisi olla ihan mikään suuri, mutta... Joo. Mä itse tiedä, mistä tähän laitetaan lamput päälle. Täällä on aika pimeetä. Joo, mä en haittaa ollenkaan, mä en mitään muuten. Niin sä et näe muutenkaan, totta. Siellä on... Ei, joo. Katsotaan. Polvi, joo. Katsotaan, ei nyt on kyllä pakko nousta. Kato, hei! Hei, näyttää siltä, että me päästiin täältä Turusta ilmaan. Jumalauta, siellä on Kaarina näkyy siellä. Vattanpohjasta ottaa vain. Juu. Käännytäs vähän, mä käännän tosta vähän sen, niin päästään tonne oikeeseen suuntimaan. Niin. Voi samperi sentään, en ois saatanaa uskonut, että tämmönen saatana ilmalaiva lähtee millään tasolla liikkeelle. Joo. Miten, voinko mä tän mikrofoni on sulkeen niinku tonne, kun nää menee kaikki tonne matkustajille nää meidän jutut. Saattaa vähän pelästyä. No, pistä kiinni, jos siltä tuntuu. En minä tiedä, mulla on aivan helvetin samaa mitään. Mistä tämä laitetaan kiinni? Missä minä olen? Kato, se on se... Se on siellä noin ohjekirjaan tuolla lentoemmolla. Käy hakee muuten pari kaljaa muutenkin sieltä, niin ota... Joo... Saadaan tää vähän parempaan vauhtiin. Tämmösen... Vituttaa tää nousuvaihe, tää on se saatanan pitkä. Joo. No jos mä tuon sitten saman tien semmoset aperitiivivodkat, tämmöset niin kuin juhlinta, lentojuomat sitten. Joo.
Terve! Minä oon Raido. Kuka sinä olet? Terve, terve. Pleased to meet you, pleased to meet you. Mä oon Donald Akuk sanoo tässä Suomessa, niin kuin in Finland. Mihin me tänään lennellään? No siis kato, kun mutta päästä käymään tuon niinku Jurassic Parkista tuon alussa, mutta käydään sit tos voitko mennä tuohon Pitkäjärven kaulle, mä käydään hakemaan aamukahvit, se on sumpia, jos saa tuolla vielä. Kello on vaikka mitne, saanut vielä aamukahvia, I need my coffee, bro. Joo, katsotaan, mä heitän tästä lerssit ilmaan, long niin. Road. Joo, Long Road Street 11, eli Pitkäjärven katu 1. Oho, meillä alkoi vähän kopteri jotain nippulaa alkoi huutelemaan tässä. Katsotaan ilmas ollaan ja. Alright. Katsotaan, mä pistän kaasut kuule ihan tappiin, niin päästään tässä satana eteenpäin. 100. Alright. No niin. Kaasu pohjaa, let's go. Kaasulla mennään, joo. Mitä Jurassic Parkkiin haluat lähteä? Mites tälleen niinku... Keskiviikkona Jurassic Parkissa on siellä jotain pilleitä vai mitä? Ai, jos se käy, mun kato tämmösen, kun mä niinku world's wealthiest man, eli mä oon tosi rich, ja tota kato, mä oon mun helvetsi kallis teistä, mä en aamut mitä vittu virikehäki kana muuni syö, mä vedän ihan teereksi niin iso muuni, niin missä Jurassic Parkista tätä, mulla on pari torkkaamassa, alright. Yritän kattoo, jos siinä olisi joku tommonen parkkipaikka. Siinä on se helipädi, se kullattu helipädi, kato siihen vaan vedetty. Tossa korkeammais ei nyt oo kyllä helipädiä, et me ollaan varmaan vähän sekoitettu, mut sit on jo siinä vieressä on hologrammi. Joo, hologrammi on tossa joo, mut sitten pakko mennä tähän toisen talon katolle. Onko se katolle vai mennäänkö maahan? Mä en ole ihan siinä, ihan minkä tahansa kato mun niinku servantti. Haluatko katolle vai mennäänkö maatasolle? Mistä check sitä... Ihan sama. Vedä katolle. Me mentiin ohi jo, voi perkele. Voi saatana. No nyt me käännytään nyt sitten jo. Ai voi ummiammi. No, mut mä vedän tähän kuule kattoon tän, niin Katotaan. Mitä? Ylös alas, niin. Bye, niinku pörssikurssit. Vai se mun pörssikurssit, että porssikurssit täällä, niinku ihan niinku up-nose. up-nose, nyt ollaan muuten sellaisessa paikassa. Et saattaa tulla pieni ilmakuoppaa tähän näin väliin. Altitude. Oi, nyt otti toi perä vähän kiinni tohon rakennukseen. Voi olla, me vähän pyöritään tässä, et pidät kiinni turbaanista nyt. Ei se mitään, katso, tässä öljyt läikkyy ihan sama, mulla on vittusti öljyä, katso, oililiin riittää. Nyt saattaa olla semmonen tilanne, että meillä on toi takaroottori on irronnu, ja me pyöritään nyt vähän vinhaa, niin laita silmät kiinni vaan, niin mä yritän tehdä tästä semmosen peruslaskeutumisen. Tää onko nyt... All right. 100. Joo, oi. Mut tässä ollaan, hei kato, ei mitään käynyt. Päästiin Ei mitään. Huuh! Hai mun... sumpit mulle, niin pistä pikkasen mölö siihen ja pikkasen sugaria sit. Semmonen latte macchiato. Tehdään niin, että mennään hakemaan ne kahvit vaan. Ja en mä lähde mihinkään. Todellakaan mä lähden mihinkään. Tämmösiin massa lähde mihinkään. Ja hei, mä olen Bengt ja tervetuloa minun etähallintaohjelman pariin. Ja tässä harjoitellaan tosiaan aviation perusoppeja. Onko siellä kaikki valmista? Hyvä. Näetkö ne kaikki mittarit moi! Täällä on Kari! Hei vaan Jan. Täällä on näkö ne mittarit siinä edessä? Joo, tässä on useita nappeja ja joku radio ja täällä on peliohjain ja tässä on vaikka mitä. Tää on mun ensimmäinen kerta lentokoneessa ja ensimmäinen kerta varsinkin lentokoneen puikossa ja mun mielestä tosi kiva, että... Hetkeks kun turpas, joo, pidäpä turpas kiinni hetken, niin kato kun sä näet ne mittarit siinä edessä. Niistä joo. Sinä olette huolehtia yhtään mitään, näetkö ne polkimet alhaalla niitä, et sitten polje niinku autosta, mutta voit sitä vasenta paina nyt hellästä. Joo, mä painan. Joo, painan vähän kovempaa. Mä painan pohjaa.
Ja nyt sä voit ottaa sen vasemman tatin ja heiluttaa sille viimatusti vasten yläalakulman oikein. 2.5, otat siitä suuntima 4. 8.6.2. Hetkinen. Joo. Aivan ihanaa. Vasta vasemmalta ikkunalta katsoa, että jos siellä näkyy 6, on menossa oikeaan paikkaan. Ai mikä? Joko me pistetään tää ilmaan vai? Näkyy. Joo, kyllä kyllä. Eikö se ole ilmassa jo? Ei, kun tää on tässä kentällä nyt. Tää on kentällä. Joo, laitanko mä sen ilmaan? Mistä tää lähtee? Ilmaan, totta kai. Lentolähdettä. Siitä se lähtee, kun painat vaan oikea pikkukupin 2.5. Onks täs joku jarru päällä? Joo, on tietenkin jarru pois ja sitten jarru päälle pois ja sitten. Tää hiekkakenttä vähän nyittää. Sitten, sitten kun paljon mulla pitää olla lasissa, kun mä nostan tän ilmaan? 88 mailia tunnissa, että silläpä päästään sitten. Se on varmaan nyt siinä. Nyt lähtee. Nyt lähti! Itse sauvan vedän sauvasta. Juu, hyvä. Mä vedän sauvaa. Mä vedän. Kyllä, se mittari huutaa, älä huoletti mittari ollenkaan. Mittari on mittari on estetikko. Tässä kävi nyt silleen, että tää pysähty tää homma, tää moottori. Ja sitten nyt on semmonen homma, että potkuri edessä pysähty kokonaan, että alkoi huutaa jotain. Joo. Ja sitten toinen homma, että täällä ei oo mitään, mihin mä lasken, kun alhaalla on pelkkää vettä. Aivan ihana juttu, kuule. Joo, sulla on tosiaan bensa loppu. Tai oot ottanut sitä jerrykannua, joka on täällä, kato. Se on täällä hallilla nyt täällä, kun Rami pitää tankata toi mopoauto sillä. Mutta sä oot ottanut mukaan ollenkaan sitä, niin nyt varovasti sitten vaan tulet sieltä ihan niinku leijallen alas. Näyttää siltä, että mä oon tonne veteen nyt tulossa sitten. Ei muuta kuin hyvää vapaakesta sinullekin ja Jumalan siunasta. Hei, halo. Tuutteko hakemaan? Mä oon tässä. Mä annan koordinaatteja. Nyt, oi! Nyt tuli muuten vetteen tämä. Oi. Mä oon nyt vedessä. Mä vaan toivon, että tää ei mene tonne veden alle tää laite.